Allo. Saanko kysyä, että mikä toi sun sekonderis on? Pipi, niinpä piti avata ketään. No kyllähän sun nyt pitäis tietää, mikä se on. No olisiko Grimmori? Niin, mitäpä luulisit? Vittu! It's bit of a nameful, but I appreciate it. It's great. Ootteks te kentäs? Ei olla, vaan täällä hississä. Okei, okay, mekin on hississä. Waiting for other players. Ai ai.